mikä sulla on? Hei Lasse, apua! Lasse! Tuu tää lattialle puoli istumaan asentoon. Sä voit Pauli jäädä siinä taakse vähän niinku tueksi. Joo. Tosta. Sydän lyö tasaisesti, joskin nopeasti. Voiko se olla sydänkohtaus? Täytyykö soittaa ambulanssi? Tuntuuko puutumista vasemmassa kädessä? Ei. Pikemminkin polttelee. Täällä. Mitä sä oot tänään syönyt? Hei, meidän ruuissa ei ole mitään vikaa. En mä sitä tarkoittanut. Onko sulla koskaan ollut närästystä? Tuntuuko tää närästykseltä? Joo. Aika pahalta sellaiselta. Sitähän se sitten on. Sä voisit tulla mun vastaanotolle verikokeisiin. No vastahan Lassi kävi tutkimuksissa. Tutkitaan lisää. Joo, tässä on nyt kaikennäköistä, mutta ei pannaan harkintaa. Ei tässä enää mitään harkita. Mä lupaan, että Lasse tulee lisäkokeisiin mahdollisimman pian.